Ja mä oon Herra Koskinen. Tervetuloa Lököpöksy perjantaina. Nyt ei jaksa mitään pukua laittaa. Hei, tämmönen tosi nopea. Vuonna 2005 mä tein Taikuri-DVD. Taikuri-opetus-DVD. Vuonna 2005. Tää on ensimmäinen Taikuri-DVD ikinä, mitä Suomessa on tehty. Tää ei ole ensimmäinen Taikuri-video, mutta ensimmäinen Taikuri-DVD. Ja tää oli hauska. Lauri Koskisen, Patakasi. Kattokaa, kun nuori poika. Näkyykö se siinä? Mä tiedän, ehkä näkyy. Close-up Taikuri-video. Tää on tämä video sisältää 8 uutta close-up-korttitemppua Taikuri Lauri Koskiselta. Videossa on selkeät selitykset jokaisen temppuun ja mukana on myös 2 bonus-taikatemppua sekä paljon ekstra materiaalia, muun muassa 6 välitemppua ja kenttäkameralla kuvattua Taikurin arkea. Ja toi Taikurin arki on nyt se, minkä mä haluan teille näyttää. Siis tää on 2005 G-Underground-tuotantoa. Jukka Grönfors on kuvauksen, editoinnin ja DVDn tekemisen takana. Iso kiitos hänelle. Mut tuli juttu hänen kanssaan, se kertoisi noin Taikurin arkea sketsit. Noin 3 semmoista sketsiä, mitä me vaan huvikseen tehtiin siinä ohessa. Sitten se oli silleen, että hitsi, näistä tuli hauskoja. Laitetaan ne mukaan siihen DVD:hen. Mä ajattelin, että mä haluan näyttää ne teille. Koska ne on, tässä voi olla, että naurattamaan sen tähden, koska mä olen ollut mukana siinä. Mut mun mielestä on äärimmäisen hauskoja. Ja ne on mukava nähdä näin tälleen 16 vuoden jälkeen. Ei sit sen kummempaa. Tätä ei hirveesti ole enää saatavilla. Mulla on itsellä 1 ylimääräinen kappale, jos jotain kiinnostaa ja haluaa ostaa. Nää on keräilyhommiin. Tehtiin muutama kymmentä vaan. Tosi hauska. Lauri Koskisen, Patakasi. DVD. G Underground 2005. Joo, semmonen muuten varoituksen sana. Ne sketsit sisältää kirosanoja. Ja jokainen näistä sisältää sen saman kirosanan, mutta silti on kirosanoja. 2 eri kirosanaa. Niin jos sä et halua kuulla yhteen kirosanoja, niin sitten ei kannata katsoa. Mut, jos sua ei haittaa, että aikuinen mies sanoo, saatana mulukku. Sit kannattaa katsoa. Ei mitään, laitetaan ne pyörimään. Kaikki sketsit putkeet Taikurin arkea vuonna 2005. Ei mitään, nauttikaa. Ja kiitos kun katsotte videon ja nähdään seuraavassa videossa. Syömässä saatanan mulukku. Onks sulla joku avain lainata? Joo, hetkeks vaan. Laina tuo kotiavain. No, laina sitä hetkeks. Anna ihan, mä tein ihan jutun vaan. Ota ihan irti sen siitä vaan. Okei. Katso tätä. Kerros tulee nyt. Näin. Saatanan mulukku!